Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Laukkaa yksi vilkkaan tuuri ja kolme mopo Heikki. Näin kaksi isäkampoota kärkeen ja sitten ulkoa iskee Jokivarren kunkku numero 12. Tulee jo kärjen lähituntumaan. Toiselle nousee neljä Niemen Emil. Jokivarren kunkku kolmannelta tämän kantaan. Laukkaa kahdeksan Nyland. Hylätään kolme mopo Heikki Antti Teivainen. Syynä on pitkä laukka. Kurvia mennään, kärkeen siirtyy neljä Niemen Eemillä. Näin toistartaa ensimmäisenä 12 Jokivarren kunkku johtavan takana kaksi Issakan pouta perässään 5 Vin Blessen. Sen kupeelle tulee 11 Myyr Faxen. Seuraavina toistartaa 7 Joriini, 13 Landen paukku, 6 Vaellus. Puolikkaan tahti on 27.5 paaluta mitattuna ja nyt vyöryy kärkeen 12 Jokivarren kunkku. Jokivarren kunkku on Salama avannut 40 kärkipaikalle, 11 Myyr Faxen johtavan kupeelle. Neljä Niemen Emil seuraa keula hevosta. 7 Joriini toinen ulkona perässään, 13 Landen paukku. Kolmas sisällä 2 Issakan pouta ja neljännessä parissa 5 Vin Blessen, 6 Vaellus. Sitten tulee vähän välimatkaa 8 Nyland seuraavana. Rakoa tahmeasti käynnistynyt 10 Vixen. Etu suoralle ja ensimmäistä kertaa omistajiensa kotiradalla Laivakankalla kilpaileva 12 Jokivarren kunkku on kärjessä. Kierros täyteen paluta mitattuna ajassa 26.0. Toista rataa vetää urallaan 71 kertaa ykköseksi yltänyt 11 Myyr Faxen. Norjalaishirmun takana tulee hallitseva Pohjoismaiden mestari 7 Joriini. Ja tätä varjostaa tappioton 13 kisaa, 13 ykkössijaa nakutellutta 13 Landen paukku. Neljä Niemen Emil johtavan takana, sen perässä kaksi Issakan pouta, tätä varjostaa 5 Vinda Blessen, toista rataa neljäntenä 6 Vaellus ja sen kantaan etenee 8 Nyland, rakoa 10 Vixen. Viimeistä kertaa takasuoralla ja sitten saavat kirimerkit. 7 Joriini, 13 Landen paukku ja 6 Vaellus, kolmas 500, 22.0. Ja viimeinen 500 on valmiina alkamaan. 12 Jokivarren kunkku saa kupelleen uuden uhkaajan. Se on 7 Joriini, 11 Myyr Faxen taipuu. Kolmatta rataa kirii 13 Landen paukku nyt jo kärjen tuntumassa. Ja johtavaa seuraa 4 Niemen Emil kärkin, eli muilta hieman irti. Kolmatta tulee 8 Nyland ja kohti maali suoraa. 12 Jokivarren kunkku johtaa. 7 Joriini kamppailee toista rataa. Ja kolmatta rataa työntää 13 Landen paukku. 4-8 Nyland johtavan takana 4 Niemen Eemillä. 12 Jokivarren kunkku on kärjessä. Kolmatta rataa 13 Landen paukku. Välissä 7 Joriini, mutta Jokivarren kunkku Lapista. Muut alkavat Vapista. Landen paukku tänään toinen. Jokivarren kunkku ekana maaliin. Raitalan viides, Ojanperän kolmas. Kaksikymmentä kolme nolla viimeinen 500.